Aleksi Mäntykiven uran vapaaottelun parissa oli mukavassa nosteessa muutama vuosi takaperin. Suomalaisessa Cage-organisaatiossa odotut pari näyttävää voittoa toivat ottelusopimuksen brittiläisen Cage Warriorsin kanssa. Vastaansa hän sai ensimmäiseen otteluun niin ikään nosteessa olleen kevytsarjalaisen kovan luun Walesin Mason Jonesin. Lokakuussa 2019 käyty ottelu kesti täyden ajan, mutta voitto valui tuomaripäätöksellä Jonesille. Tämän jälkeen Mäntykivi ei ole otellut. Ottelutaukoa on kertynyt jo lähes 2 vuotta monien eri syiden vuoksi. No tässä on tapahtunut oikeastaan aika hito paljon tässä välissä. Tosiaan sen matsin jälkeen niin olin niin kuin fyysisesti ja mentaalisesti aika huonossa kunnossa ja jouduin ottaa siihen aika pitkän tauon tavallaan treenistä niin kuin ihan kokonaan. Ja käytännössä aloittaa niin kuin ihan alusta ton treeniprokkiksen ja sitten sitä pikkuhiljaa saatiin sitä treeniä käyntiin. Sitten ollaan valmistauduttu aina niin kuin seuraavaan matsiin, että niitä on aina muutama ollut tossa ja sitten on eri syistä koronan takia muun muassa niin peruntuttu sit noita, mutta ollaan tavallaan pysytty valmiin koko ajan. Mitä kaikkia fyysisiä ongelmia? No siis pientä ylikuntoa pukkas sen matsin jälkeen ja todennäköisesti sitä oli jo vähän ennen sitä, mutta kuitenkin oli niin kuin hyvä paikka päästä ottelemaan ja nimenomaan sitä Mason Jonesia vastaan, niin päätettiin sitten kuitenkin lähteä siihen matsiin. Sittemmin Jones jatkoi matkaansa ensin Cage Warriorsin mestariksi, minkä jälkeen hän sai UFC:ltä ottelusopimuksen. Tappion kokeneena Mäntykivelläkin on taatusti käynyt mielessä, että tuo olisin voinut olla minä. Kyllä niitä aina välillä niin kuin miettii ja tiedostin silloin joku sitä matsia otettiin, että todennäköisesti se kumpi sen matsin voittaa, niin siirtyy seuraavan vuoden sisään UFC:hen. Ja nyt meikälle tuli vaan takapakkiin, mutta ei se tavallaan tavoite ole muuttunut mihinkään. Paluottelussaan Mäntykivi ottelee painoluokkaa ylempänä välisarjassa. Painonveto on vantteralle ottelijalle ollut aiemmin karmia urakka ja taatusti yksi syy ylikunnon kärsimiselle. Nyt painon pudotus ei ole samanlainen vuori kiivettäväksi, joten stressitekijöitä on yksi vähemmän ja kehässä annettavaa on enemmän. No siis sanotaan, että motivaatiohan oli, tai se on niin kuin tavallaan ollut koko ajan, mutta ehkä ne ongelmat oli just sellaisia, että kun kroppa käy jatkuvasti ylikierroksilla ja sitten menet salille ja ajattelet, tai niin kun miettii sellaista totta ihan kevyttä treeniä ja tollaista, niin jotenkin niin kuin ajatukset ja kaikki rullaa vaan niin 1000 ja 100, että ei meinaa niin kuin mistään tulla mitään. Ja jossain kohtaa rupesin jo pohtimaan, että palautuuko tällaisesta tilasta niin kuin enää ikinä normaaliksi. Mutta sitten vaan niin kuin maltillisesti, kun jatko sitä, niin kyllä se sitten sieltä palautui. Onko siitä puserruksesta päässyt eroon? No on päästy. Et kyllä siinä mielessä joitain niin kuin vaikea tietysti normaalille katsojalle selittää, millaisia olotiloja tavallaan siinä käy läpi. Et kyllä ne aina välillä niin kuin kolkuttelee, mutta sitten taas miettii, että ehkä sen voi hakea silleen positiivisenkin kautta, että toi on niin kuin pahin tilanne, missä on itse ikinä ollut sen matsin jälkeen. Sieltä on päässyt nousee ja päässyt taas takaisin huippukuntoon, niin se tavallaan tuo jopa lisää semmoista boostia. Vaivalla hankittu huippukunto meni lopulta osittain hukkaan, sillä kuin kirsikaksi aiempien vaikeuksien päälle myös juhannukseksi suunniteltu ottelu peruttiin, tällä kertaa vastustajan loukkaantumisen takia. 3 kuukautta taukoa lisää aiemman odottelun jatkeeksi. Tosiaan tässä on niin pitkään niin kuin oottanut, että pääsee ottelemaan ja sitten aina joko omista syistä jostain loukkaantumisista tai sitten vastustajan loukkaantumisista ja muusta, tietenkin korona perunut noita kilpailumahdollisuuksia, niin on tätä niin kuin odotettu nyt. Tosiaan tuo oli ehkä pahin toi niin kuin juhannuksen matsin peruntuminen. Et oli niin kuin valmis fiilis. Matsiviikolla oli jo valmiin vähän niin kuin lähteä sinne ja sitten ilmoitetaan, että tämä ei nyt onnistukaan. Niin tuntui, että tavallaan oli niin kuin huippukunto, mitä ei päässyt missään kohtaa tavallaan purkamaan, niin jos se olisi nyt sitten sen aika. Vastaansa Mäntykivi saa kahdesti UFC:ssä otelleen Rhys McKeen. Molemmilla on hakusessa kova päänahka. No siis yhden matsin tsekkasin, kun sitä tarjosi ja sitten hyväksyttiin se saman tien. Tosiaan hyvä paikka, molemmille hyvä päänahka tarjolla, niin miksei. Tosiaan, että molemmilla on tavoite otella UFC:ssä ja pysyä siellä, niin tällaisia matseja pitää sitten pystyä voittamaan. Millainen Aleksi Mäntykivi nyt kehässä nähdään? No erittäin nälkäinen.